Hyvät suomalaiset, intensiivinen puolen vuoden vaalikampanja on takana, samoin ensimmäisen kierroksen ennakkoäänestys. Sanon muutaman sanan evästykseksi varsinaiselle vaalipäivälle 28. tammikuuta. Kokoomuksen Alexander Stubb, vihreiden Pekka Haavisto ja minä johdamme kyselyjä niin pitkällä kaulalla, että jatkoon hyvin todennäköisesti menee meistä kaksi. Kilpakumppanini ovat kokeneita ja päteviä ja hyviä ehdokkaita niille, jotka näkevät maailman samalla tavalla kuin he. Erot minun ja kilpakumppanieni välillä tulevat hyvin ilmi aiemmasta historiasta, vaalikonevastauksista ja vaalitenttien keskusteluista. Ajattelemme eri tavalla suomalaisuudesta, maahanmuutosta, sukupuolten moninaisuudesta, sisäisestä turvallisuudesta ja yhteiskuntamme muuttumisesta. Presidentin valtaoikeudet ovat rajalliset, mutta hänellä on tärkeä rooli muutosten vauhdittajana tai jarruttajana. Ennakkoäänestys oli ennätyksellisen vilkas. Median tietojen mukaan erityisen vilkkaasti äänestivät sellaiset väestöryhmät, joissa perussuomalaisten kannatus ja oletettavasti minunkin kannatukseni on keskiarvoa matalampi. Tästä seuraa kaksi asiaa. Ensinnäkin, kun ennakkoäänet julkaistaan sunnuntaina, ääniosuuteni on luultavasti Gallup-kannatusta matalampi. Toiseksi, se menenkö toiselle kierrokselle ratkeaa sunnuntaina annetulla äänellä. Jos olet ajatuksiltasi, arvoiltasi ja tavoitteeltasi lähempänä minua kuin Stubbia ja Haavistoa, etkä ole vielä äänestänyt, käy äänestämässä sunnuntaina. Kiitos.